Okei, tänään esitämme, miten nuollaan. Vähän hyvin nuollaan. No niin, eikä käy hommi, mun pimppiä kutittaa jo. Ai, ai, joo. Mitä vittua huorakkaat se vittuilee mulle? Vittu just äsken kismaltiin, nyt pitää tappaa. Mies sanoi vitun paska, nyt meikä menee paskalle. Räiskän sun ruumis. Jumala! Paskat tulee auto. Nyt pitää mennä paskalle, jumalauta. Nyt tuli paskat, nyt pitää mennä paskalle. Ulko-ovi on tuolla. Moi moi!